No niin, kello löi 12, eli ruvetaan aloittelemaan meidän seminaaria. Lämpimästi tervetuloa Työelämä moninaistuu ratkaisuja työpaikoille -verkkoseminaariin. Tämän tilaisuuden järjestää yhteistyössä E2-tutkimuksen 2 tutkimushanketta, Tulevaisuuden Suomen tekijät, osallisuutta ja yhteistyötä työelämään sekä Pikeus, eli PK-yritykset ja ulkomaalainen työvoima Suomessa tutkimushanke. Mun nimi on Ville Pitkänen. Mä työskentelen tutkimuspäällikkönä E2-tutkimuksessa ja johdan Tulevaisuuden Suomen tekijät tutkimushanketta. Ja tässä kuvassa näkyy meidän muuta porukkaa, jotka ovat tänään lauteilla. Kiva nähdä teitä näin runsain joukon linjoilla. Siellä on valtavasti asiantuntemusta siellä kuulijoidenkin joukossa ja meillä on ajatus tänään, että teillä on mahdollisuus esittää kysymyksiä, käydä keskustelua chatissa. Sinne tulee kirjalliset ohjeet ja me tässä seminaarin aikana nostetaan esiin myös teidän kommentteja, kysymyksiä. Ja sen totean vielä, että tämä keskustelu nauhoitetaan ja sitten jos jokin osuus jää katsomatta tai haluatte palata näihin teemoihin jälkikäteen, niin tämä löytyy sitten tilaisuuden jälkeen E2-tutkimuksen YouTube-kanavalta. Tässä lyhyesti kertauksena vielä ohjelma, eli tämä ensimmäinen puolisko mennään työelämän moninaisuuteen liittyvissä teemoissa ja sitten jälkipuoliskolla noin 1,5 tunnin päästä siirrytään tarkastelemaan PK-yrityksiä ja ulkomaalaista työvoimaa Suomessa. Ja ennen kuin siirrytään päivän ensimmäiseen teemaan, niin mä kerron ihan lyhyesti Tulevaisuuden Suomen tekijät tutkimushankkeesta. Tämä on tämmöinen monivuotinen tutkimuskokonaisuus, jossa etsitään ratkaisuja työelämän akuutteihin ongelmiin. Meillä on tässä hankkeessa 3 osakokonaisuutta. Ollaan tutkittu ulkomaalaisten työntekijöiden asemaa Suomessa. Toisessa osiossa fokuksessa on tämmöiset työelämän sukupolviteemat ja sitten kolmannessa osiossa perehdytään työelämän muutoksiin. Tämän hankkeen loppuraportti julkaistaan ensi syksynä ja aiemmista julkaisusta löydätte tietoa sitten E2-tutkimuksen verkkosivuilta. Ja nyt tässä näkyy sitten meidän monipuolinen hankekumppanijoukko ja tässä vaiheessa voisi esittää erityisen kiitoksen meidän kumppanijoukolle tämän tutkimuksen mahdollistamisesta ja sitten erityiskiitos meidän asiantuntevalle seurantaryhmälle. Sitten voidaan siirtyä päivän teemaan. Eli tämä seminaari etenee siten, että ensin kehityspäällikkö Aino Heikkilä johdattelee meitä pienellä alustuksella tähän moninaisuuden teemaan ja sen jälkeen vanhempi tutkija Rolle Alho moderoi paneelikeskustelua, jossa kuten tästä kuvasta voitte nähdäkin, on teeman kannalta tosi mielenkiintoinen ja erittäin asiantunteva joukko puhujia. Tässä vaiheessa vielä kerran oikein lämpimästi tervetuloa seminaariin ja pidemmittä puheitta Aino, ole hyvä. Lava on nyt sinun. Kiitoksia. Kiitoksia. Moikka minunkin puolestani kaikille. Mä oon tosiaan Aino Heikkilä ja työskentelen E2-tutkimuksessa kehityspäällikkönä. Meillä on tosi innostavia keskusteluita tässä iltapäivän aikana luvassa, mutta ennen kuin päästään niihin, niin virittäydytään pikkusen tähän aiheeseen tällaisella pienellä johdannolla siitä, että mitä monimuotoisuus ja sen johtaminen työelämässä tarkoittaa. Mun näkökulmani monimuotoisuuteen tulee pääasiassa sukupolvikysymysten kautta. Mä oon ollut meillä tekemässä useampaa hanketta, jossa on tarkasteltu eri ikäryhmiä työelämässä, mutta tarkoitus tässä alussa kuitenkin puhua vähän yleisemmällä tasolla monimuotoisuudesta. Hyödyntäkää ihmeessä sitä meidän chat-kanavaa, sieltä yleisöstä löytyy paljon asiantuntemusta tästä aihepiiristä ja olisi tosi hienoa kuulla niitä teidän ajatuksianne ja huomioitanne. Niin koitetaan sitten tosiaan siellä alustuksen lopussa päätteeksi sitten poimia chatista joitakin nostoja myös tähän. Noin. Eli lähdetään liikkeelle sellaisesta perusasiasta, että mitä sillä monimuotoisuudella ylipäänsä tarkoitetaan. Usein kuulee puhuttavan myös työelämän diversiteetistä, joka siis tarkoittaa samaa asiaa. Monimuotoisuus on yleisesti ottaen sitä, että työntekijöillä on keskenään erilaisia piirteitä, ominaisuuksia ja taustoja. Monimuotoisuudesta on alettu puhua, kun on pyritty murtamaan sellaisia työelämän syrjiviä käytäntöjä,
jotka on pohjautunut ennakkoluuloihin tiettyjä työelämän vähemmistöryhmiä ja heidän työkykyään kohtaan, vaikka näillä ominaisuuksilla, kuten vaikka sukupuolella tai ihonvärillä, ei ole mitään tekemistä ihmisen tosiasiallisen työkyvyn kanssa. Tästä historiasta johtuen meillä on Suomessa, kuten monissa maissa, yhdenvertaisuuslaki, jossa mainitut monimuotoisuuden ulottuvuudet on lueteltu tälle tialle. Tuon viimeisen muu henkilöön liittyvä syy alle mahtuu kuitenkin vielä runsas joukko muitakin monimuotoisuuden piirteitä, ja näistä tässä kohtaa ehkä tämän listan ulkopuolelta haluaisin nostaa ainakin esiin kulttuurin, nimenomaan ymmärrettynä laajasti semmoisena erilaisena alakulttuurin muotoineen myöskin, kuten vaikka nuorisokulttuurina, eikä vain jollakin tavalla etnisyyteen tai kansallisuuteen sidottuna ilmiönä. Viime aikoina on yhä enenevissä määrin puhuttu myös neuromoninaisuudesta työelämässä, eli pyritään paremmin huomioimaan myös esimerkiksi autismi ja ADHD ja luomaan mahdollisuuksia kaikille. Kuten tästä listasta käy ilmi, osa monimuotoisuutta tuovista tekijöistä näkyy päälle, osa taas ei. Jollakin tavalla tyypillistä tälle keskustelulle on myös se, että monesti kiinnitytään johonkin yhteen moninaisuuden piirteeseen kerrallaan ja tarkastellaan esimerkiksi jotakin tiettyä ikäryhmää, sukupuolta tai kansallisuutta, mutta ihmiset kuitenkin eroavat toisistaan monella eri tavalla samaan aikaan, ja se monikerroksinen monimuotoisuus jääkin helposti vähän sivuun tai vähän unohduksiin. Meidän eräässä työpajassa yksi osallistuja huomauttikin esimerkiksi tosi osuvasti, että eihän työpaikalla ole kyse pelkästään siitä, miten vaikka eri ikäiset työntekijät kommunikoi keskenään, vaan siitä, että kuinka nuoret ja varttuneet erilaisista kulttuuritaustoista tai muutoin taustoiltaan moninaiset ihmiset on vuorovaikutuksessa. Tämä monimuotoisuuden monikerroksisuus pitäisikin tunnistaa myös johtamisessa. Ei ole tarpeen eikä mielekästä, että jokaista monimuotoisuuden ulottuvuutta pyrittäisiin erikseen huomioimaan, vaan työpaikalla pitäisi panostaa sellaisiin perusperiaatteisiin, joita soveltamalla pystyttäisiin huomioimaan mahdollisimman kattavasti se, että työpaikalle mahtuu ihmisiä erilaisissa elämäntilanteissa ja erilaisilla taustoilla. Yksi tärkeä tekijä tässä on työpaikan toimintakulttuuri, josta puhutaan sitten hetken päästä vähän lisää. Osin tässä monimuotoisuuskeskustelussa on kyse ennakkoluuloista ja kuinka hyvin me työpaikoilla tunnistetaan osaamisen eri muotoja. Ihmisten yksinkertaisesti on helpompi tunnistaa osaaminen silloin, kun se näyttää ja kuulostaa samalta kuin mihin ihminen on itse tottunut ja mikä muistuttaa sitä omaa osaamista. Tästä saattaa seurata tiedostamatontakin syrjintää, joka voi näkyä esimerkiksi sitten vaikeuksina vakiinnuttaa asemaa työelämässä tai edetä uralla. Suomalaisessa työelämässä esiintyvää syrjintää on selvittänyt muun muassa työ- ja elinkeinoministeriö, joka julkaisee säännöllisesti tällaista työelämän tilaa tarkastelevaa työolobarometria. Työolobarometrissa tosiaan muun muassa kysytään vastaajan omakohtaisia kokemuksia siitä, esiintyykö hänen työpaikallaan syrjintää jonkin luetellun ominaisuuden perusteella. Nämä vuoden 2023 luvut voi ensin näyttää aika pieniltä, mutta jos taas sitten käännetäänkin niin päin, että lähes joka 10 on huomannut esimerkiksi ikäsyrjintää työpaikallaan, niin se alkaakin kuulostaa aika paljolta. Lisäksi syrjintää siellä omalla työpaikoilla ei välttämättä ole helppo havaita, etenkään enemmistöasemasta, ja osa syrjinnästä jääkin piiloon. Tästä osittain kertoo myös se, että niin moni vastaa en osaa sanoa tähän työolobarometrin kysymykseen. Jos kysyttäisiin esimerkiksi ulkomaalaistaustaisilta ihmisiltä itseltään syrjinnän kokemuksista suomalaisessa työelämässä, niin tulos olisi hyvin erilainen ja syrjinnän kokemukset yleisiä. Työelämässä esiintyy syrjintää ja se on aina henkilökohtainen tragedia, mutta se on myös työpanoksen hukkaamista, mihin meillä ei yhteiskuntana ole varaa. Ja näissä tilastoissa ei myöskään näy se, kuinka hyvin työt ja vuorovaikutus sitten ihan oikeasti monimuotoisessa työyhteisössä sujuu, eikä niin kuin monimuotoisuus ei ole työelämässä pelkästään niin sitä syrjinnän välttämistä, vaan myös sen tukemista, että erilaiset ihmiset moninaisine taitoineen pääsisivät antamaan työpaikoilla oman panoksensa.
Monimuotoisuudesta tiedetäänkin olevan työpaikoilla monenlaista hyötyä. Parhaimmillaan monimuotoisuus muun muassa lisää työyhteisön innovatiivisuutta, parantaa ongelmanratkaisukykyä, houkuttelee uusia osaajia ja edistää kykyä vastata työelämän muuttuviin tilanteisiin. Käytännössä tämä toimii siten, että päätöksenteko esimerkiksi paranee, koska monimuotoisissa työyhteisöissä on monipuolisemmin tarjolla erilaisia näkökulmia, kokemuksia, tietoja ja taitoja, joista voidaan sitten ammentaa ongelmatilanteista ja kehittää uusia ideoita. Lisäksi monimuotoisuus voi myös helpottaa työyhteisön erilaisten tarpeiden yhteensovittamista, kun kaikki ei ole elämässään ihan siinä samassa tilanteessa ja toiveet hieman hajautuu. Lisäksi monimuotoisuus myös rohkaisee esittämään vähän erilaisiakin ideoita ääneen, koska kaikessa yksinkertaisuudessaan ryhmäpaine on silloin pienempi, kun kaikki ei ole ihan samasta muotista. Työyhteisön monimuotoisuus ei kuitenkaan automaattisesti tuo pelkkää hyvää, vaan se vaatii panostuksia johtamiselta ja erilaisuutta arvostavan, kunnioittavan ja osallistavan ilmapiirin vahvistamista siellä työpaikalla. Jos toimintakulttuuri ei tue monimuotoisuutta, seurauksena saattaa hyvinkin olla, että työyhteisössä voi ilmetä ristiriitoja, ryhmähenki ja luottamus kollegoihin voi heiketä, poissaolot saattaa lisäytyä ja sitoutuminen murentua. Lisäksi sitten yhteiskuntavastuun kantaminen on osa tämän päivän liiketoimintaympäristöä ja moninaisuuden huomioimista myös edellytetään työnantajilta. No niin, eli tähän mennessä on käyty läpi vähän, että mitä se monimuotoisuus tarkoittaa työpaikoilla ja millaisia hyötyjä siitä voi olla. Mutta lähdetään sitten seuraavaksi katsomaan, että millaisiin niin konkreettisiin teoin ja keinoin sitä monimuotoisuutta voidaan tukea ja mitä se sitten edellyttää johtamiselta. Karkeasti jaettuna työpaikoilla on 3 tällaista isoa asiakokonaisuutta, joihin panostamalla monimuotoisuutta pystytään vahvistamaan. Ihan ensimmäinen asia on organisaation rekrytointikäytännöt, eli kuinka esimerkiksi rekrytointi-ilmoitukset muotoillaan ja miten niissä huomioidaan monimuotoisuus. Lisäksi paljon puhutaan anonyymistä rekrytoinnista, mikä tarkoittaa sitä, että työhakemuksia käsitellään ilman niitä hakijan tunnistetietoja, kuten nimeä, kuvaa, syntymäaikaa, sukupuolta tai muita vastaavia tietoja. Idea on, että hakijoita arvioidaan tasapuolisesti osaamisen ja pätevyyden perusteella ilman, että esimerkiksi ikään tai kansallisuuteen liittyvät osin tiedostamattomatkin ennakkoluulot pääsee vaikuttamaan valintaan. Rekrytointivaiheen jälkeen työpaikalla täytyy kiinnittää huomiota konkreettisiin työjärjestelyihin, jotka sitten takaa ne työnteon ihan semmoiset peruspuitteet. Joidenkin työntekijöiden kohdalla tämä voi tarkoittaa esimerkiksi jonkinlaisia apuvälineitä tai työtehtävien järjestämistä sillä tavalla, ne huomioidaan työntekijöiden osaaminen, kuten vaikka sitten kielitaito tai vaikkapa jonkinlainen fyysinen vamma, tai sitten töiden sovittamista perhe- ja elämäntilanne huomioiden. Nämä on aika perusjuttuja, mutta työvoiman pienentyessä ja ymmärryksen lisääntyessä siitä, miten tärkeää monimuotoisuus on, niin työpaikoilla joudutaan entistä enemmän kiinnittämään huomiota siihen, että miten luodaan ihan aidosti niitä menestymisen mahdollisuuksia kaikille työntekijöille. Työntekijät myös tänä päivänä osaa odottaa tulevansa huomioiduksi, mikä on tullut esimerkiksi näissä meidän E2-tutkimuksen töissä vastaan sellaisissa haastatteluissa, joissa on pohdittu vaikka nuorten työntekijöiden valmiutta vaatia omien toiveidensa ja tarpeidensa huomioimista esimerkiksi kun neuvotellaan työ- ja loma-ajoista. Työpaikalla kannattaakin panostaa sen pohtimiseen, että mitä se kunkin työtehtävän suorittaminen aidosti edellyttää. Tähän väliin toinen kiinnostava nosto meidän työpajasta ja tällainen osallistujan esiin tuoma huomio, että kuinka koulutusta kohdentamalla voidaan työyhteisössä luoda edellytyksiä monimuotoisen henkilöstön paremmalle keskinäiselle ymmärrykselle. Eli jos työyhteisössä tunnistetaan, että henkilöstöllä on keskenään erilaiset edellytykset omaksua jotakin tarjottua tietoa, niin koulutus kannattaakin hajauttaa ja paketoida tieto kohderyhmän tarpeeseen.
Esimerkiksi joku uusi ohjelma tai jonkinlainen teknologia voi olla sellainen asia, jota ei kannata yrittää opettaa kaikille kerralla samalla tavalla, vaan järjestää erilliset koulutukset sitten lähtötasolta erilaisille työntekijöille, jolloin sitten työntekijät heidän on myös helpompi sitten keskustella siitä aiheesta, kun jakavat ymmärryksen siitä, mistä on kyse. No kun tietoisuus lisääntyy, niin moniin työpaikan perusasioihin kohdistuu myös uudenlaisia odotuksia. Tästä hyvä esimerkki on vaikka työpaikan sosiaalitilat, esimerkiksi WC, jotka on noussut vähän niin kuin uudelleen ajankohtaiseksi puheenaiheeksi, kun pyritään paremmin huomioimaan esimerkiksi myös muunsukupuoliset tai vaikkapa liikuntarajoitteiset. Nämä kaikki on sellaisia konkreettisia perusjuttuja, joita työpaikalla pitäisi pystyä huomioimaan. Mutta yhtä lailla samaan aikaan tärkeää on kuitenkin pohtia myös sitä, mitä tarpeita työnantajan tulee huomioida, koska ihan kaikkiin tarpeisiin ja toiveisiin ei ole tarkoituksenmukaista vastata, eivätkä työntekijät välttämättä itsekään sitä halua, että heidän niin kuin henkilökohtaisista ominaisuuksiaan korostetaan siellä työyhteisössä ja heidät jotenkin nostetaan erityisasemaan suhteessa muihin. Tärkeintä on se työnantajan herkkyys kuulla tarpeita ja halu löytää ratkaisuja. Kun nämä työnteon peruspuitteet on saatu kuntoon, alkaa sitten työpaikoilla ehkä se vaativin osuus, eli monimuotoisuuden arvostamisen vieminen sinne työpaikan toimintakulttuuriin ja asenteisiin. Sitä ei voi ostaa rahalla samalla tavalla kuin vaikka jonkinlaisia apuvälineitä, ja sen rakentaminen vaatii määrätietoisuutta ja pitkäjänteisyyttä johtamiselta. Ensimmäinen askel sillä työpaikalla on tehdä näkyväksi ja sanottaa ääneen, että monimuotoisuus on organisaatiolle tärkeä arvo. Sen monimuotoisuuden arvostuksen on myös siirryttävä käytäntöön, ja tätä sitten tukee oppimismyönteinen ilmapiiri. Sillä sitten tarkoitetaan tällä oppimismyönteisellä ilmapiirillä sitä, että työpaikalla rohkaistaan oppimiseen ja uuden ideoimiseen ja luodaan esimerkiksi sellaisia rakenteita, jotka mahdollistaa sen työntekijöiden yhdessä oppimisen esimerkiksi ryhmissä ja tiimeissä. Työyhteisössä on myös tosi tärkeää pystyä käsittelemään sit epäonnistumiset rakentavasti. No, lisäksi työnjohto omalla esimerkillään toimii mallina alaisilleen ja tällä tavalla tekee organisaation arvot arjessa näkyväksi. Näihin johtamisen käytäntöihin palataan hetken päästä, mutta otetaan tähän väliin vielä vähän tarkemmin siitä, että mistä sen sitten tunnistaa, että monimuotoisuuden tukemisessa on onnistuttu työpaikalla. Eli kun tässä kohtaa ollaan päästy siihen vaiheeseen, että työpaikalle on jo rekrytoitu työntekijöitä moninaisilla taustoilla ja työn peruspuitteet on katsottu kuntoon ja monimuotoisuus on kirjattu niihin työpaikan arvoihin, niin sen jälkeen meidän pitäisi pystyä jotenkin myös seuraamaan sitä, miten hyvin monimuotoisuus on omaksuttu osaksi sitä työpaikan arkea, niitä käytäntöjä ja sitä toimintakulttuuria. Meillä on Suomessa sellainen aika vahva oikeudenmukaisuutta arvostava kulttuuri, jolloin voi olla jopa liian helppoa tokaista, että meidän työpaikalla on asiat hyvin ja kaikkia kohdellaan ihan samalla tavalla. Siihen jopa meidän yhdenvertaisuuslakikin velvoittaa. Mä oon itse saanut tämän vastauksen aika monta kertaa haastatteluissa, jos on mennyt niissä liian suoraan kysymään, että miten erilaiset vähemmistöt on huomioitu työpaikalla. Monella työpaikalla asiat varmasti myös aidosti on hyvin, mutta etenkin siitä enemmistöasemasta voi myös olla vaikea tunnistaa niitä mahdollisia kipupisteitä ja sellainen kategorinen kieltäminen voi tehdä siitä tunnistamisesta vielä vaikeampaa. Työpaikoilla tarvitaan siis jonkinlaisia mittareita siitä, miten monimuotoisuus siellä aidosti toteutuu. Ensimmäisenä voidaan yrittää esimerkiksi arvioida sitä, miten hyvin työyhteisö on omaksunut monimuotoisuuden osaksi toimintatapojaan ja pyrkii ottamaan kaikki yhteisön jäsenet mukaan yhteiseen tekemiseen ja oppimiseen. Työyhteisössä voidaan myös arvioida sitä, kuinka hyvin tieto liikkuu yhteisön sisällä. No, yksi onnistuneen monimuotoisuuden mittari on sitten se, että kuinka hyvin diversiteetti tai monimuotoisuus näkyy siinä organisaation eri tasoilla, aina sieltä työntekijöistä työnjohtoon asti. Toimiva monimuotoisuus ei nimittäin ole sitä, että työyhteisöissä on paljon ihmisiä erilaisista taustoilta, mutta vaan taustoiltaan tietty osa pääsee sitten etenemään.
Toisin sanoen mahdollisuuksien pitäisi olla kaikille tasa-arvoiset ja se näkyy siinä, että myös työn johto on taustoiltaan moninainen. No, lisäksi sitten yksi tärkeä kriteeri on sitten se, että kuinka hyvin vähemmistöt on osallisia työpaikan epävirallisissa verkostoissa ja osallistuu esimerkiksi työpaikan ulkopuoliseen kanssakäymiseen ja niihin epävirallisiin verkostoihin. Neljäntenä mittarina on työyhteisössä esiintyvät ennakkoluulot ja syrjivät toimintatavat. Erilaisista stereotypioista on aika vaikea päästä työpaikalla tai työyhteisössä kokonaan eroon, ja sen takia työyhteisössä kannattaakin panostaa henkilöstön kykyyn tiedostaa niitä omia ennakkoluulojaan ja auttaa löytämään tapoja, joilla toimia monimuotoisuutta arvostavasti. Kuten tässä nyt on jo muutaman kerran tullut mainittua, niin etenkin enemmistöasemasta voi olla aika vaikea tunnistaa niitä työpaikan syrjiviä käytäntöjä, ja asiaa kannattaakin seurata esimerkiksi erilaisten kyselyiden ja kehityskeskusteluiden avulla. Ennakkoluulot ja syrjintä ei välttämättä myöskään ole sillä tavalla avointa ja ilmeistä, vaan ne voi esimerkiksi näkyä myös siinä, millaisia työtehtäviä kullekin työntekijälle tarjotaan tai millaisia asioita heidän oletetaan osaavan. Semmoinen aika arkinen esimerkki on, että työpaikan nuorilta työntekijöiltä esimerkiksi tullaan kysymään erilaisten laitteiden käytöstä, koska niiden ajatellaan olevan osa sitä nuorten arkea. Maailmalla on myös tehty joitakin aika kiinnostavia tutkimuksia siitä, kuinka työpaikoilla kiinnostavimmat tehtävät jaetaan johtoryhmää itseään muistuttaville työntekijöille. Eli tuolla aiemmin jo puhuttiin siitä, että ihmisten on helpompi tunnistaa sellainen osaaminen, joka muistuttaa heitä itseään. Näin ollen johtoryhmää eniten muistuttavat työntekijät voidaankin tulkita tai kuvitella virheellisesti muita kyvykkäämmiksi, ja siten vaativimmat tehtävät ohjataankin heille. Tästä voi sitten seurata se, että jos ryhmä on kovin homogeeninen eli keskenään samankaltainen, niin pahimmillaan vähemmistöjen urakehitys voi hidastua ja he saattaa joutua tekemään pidempään samoja rutiinitehtäviä ennen etenemistä uusiin haasteisiin. No näiden tekijöiden jälkeen vielä viimeisenä mittarina työpaikalla voidaan havainnoida sitä, kuinka hyvin taustoiltaan moninaiset työntekijät tulee keskenään toimeen ja onko työyhteisössä esimerkiksi ennakkoluulosta kumpuavia ristiriitoja. No niin kuin tuolla jo vähän aiemmin tuli mainittua, niin työnjohdon harteilla on aika paljon vastuuta sen myönteisen esimerkin antamisesta työyhteisössä ja organisaation arvojen todentamisesta niissä arjen teoissa siinä omalla käytöksellään. Työnjohdon tulisi osoittaa avoimuutta uusille ideoille, epäonnistumiselle, palautteen antamiselle ja sen saamiselle, vastaanottamiselle. Ja suotavaa olisi, että heillä olisi myös sitä rohkeutta jakaa, kuinka ovat itse kehittyneet työuransa aikana. Työyhteisössä jokaisen olisi tunnettava olonsa turvalliseksi ja että kuuluu joukkoon. Tämän tunteen vahvistamisessa työnjohdolla nimenomaan on iso merkitys. Työnjohdon kannattaakin kiinnittää huomiota siihen sävyyn, jolla puhuu monimuotoisuudesta, ja huolehtia, että huomioi yhtä lailla kaikki työntekijät ja osoittaa arvostuksensa jokaisen työpanosta kohtaan. Työnjohdon vastuulla on kuulla myös niitä työyhteisön jäseniä, jotka uhkaa helposti jäädä sivuun. On se sivuun jääminen sitten seurausta vaikka persoonallisuuden piirteistä tai vaikka vähemmistöasemasta. Meidän omassa tutkimuksessa on esimerkiksi tullut vastaan tällainen, että nuoret voi helposti kokea jäävänsä ulkopuolelle työpaikan yhteisistä toimintatavoista päätettäessä. Ja näissä tilanteissa olisi tärkeää, että työnjohto tunnistaisi tilanteen ja mahdollistaisi sen, että myös nuoret saa äänensä kuuluviin. Pelkkä passiivinen esimerkin näyttäminen ei kuitenkaan yksinään riitä, vaan työnjohdon vastuulla on myös aktiivisesti seurata, esiintyykö työyhteisössä vaikkapa syrjintää. Syrjintää voi olla arjessa kuitenkin vaikea havaita, ja siksi juuri on tärkeää kysyä esimerkiksi niissä kehityskeskusteluissa ja luoda turvallinen tila, jossa myös niistä ikävistä kokemuksista voi puhua. Näin. Tästä aiheesta voisi puhua vaikka kuinka paljon lisää, mutta tämä alustus tosiaan lyhyenä johdantona iltapäivän teemoihin, ja näitä päästään sitten syventämään seminaarin edetessä.
Nyt olisi tosi kiva kuulla, millaista keskustelua siellä yleisössä on käyty. Mitäs Vilma, onko chatissa sellaisia kommentteja tai kysymyksiä, jotka voitaisiin ottaa tähän meidän yhteiseen keskusteluun? Kiitos Aino. Kyllä chatti täällä pikkuhiljaa lämpenee ja voisinkin oikeastaan muistuttaa tässä vaiheessa, että seminaarin aikana voi käydä keskustelua sekä esittää kysymyksiä tuolta Q&A-toiminnon kautta. Ja se löytyy tuolta yläpalkista, tämän Teams-näkymän yläpalkista tuolla on Q&A, niin siellä tosiaan voi joko aloittaa keskustelun, voi kommentoida muiden aloittamia keskusteluja, ja voi tosiaan esittää myös sitten kysymyksiä. Toivotaan, että jos esitte kysymyksiä, niin mainitkaa myös, että kenelle sitten kysymys on esitetty. Meillä on monta puhujaa tämän päivän aikana täällä seminaarissa. Yhden käytännön kysymyksen nostan. Tapio Rissanen kyseli noista seminaarin dioista, niin kyllä vaan seminaarin diat lähetetään kaikille seminaariin ilmoittautuneille tämän tilaisuuden jälkeen. Ja myös sitten tallenne tästä tilaisuudesta löytyy E2-tutkimuksen YouTube-kanavalta 2 osassa jälkikäteen. Nostan sitten yhden kommentin täältä. Marketta Rantamaa nosti tärkeän pointin esille täällä, eli tällainen, kun työpaikalla psykologinen turvallisuus on todella tärkeää, jotta monimuotoisuus käytännössä toteutuu. Eläkeiän läheisyys vaikuttaa siihen, ettei kokenut työntekijä halua tuoda esille näkemyksiään, koska hän on eläkkeen odotushuoneessa niin sanotusti. Tosi hyvä kommentti. Kiitos tämän asian nostamisesta esiin. Eli juurikin sen turvallisen tilan luomista ihan jokaiselle. Eli ihmisillä, me ollaan valtavan erilaisia olentoja, me ihmiset, ja meillä on monenlaisia erilaisia taustoja, erilaisia syitä, miksi voi tuntea olonsa epävarmaksi työelämässä ja voi kokea, että sitä omaa osaamista ei arvosteta, niin se on tosi tärkeää, että me pystytään työyhteisössä niin työnjohto kuin sitten ihan työntekijät keskenäänkin luomaan juuri sitä psykologista turvallisuutta, että siellä jokainen uskaltaa tuoda niitä näkemyksiään ja ideoitaan ja huoliaan myös esiin ja kertoa mahdollisesti vaikeistakin asioista. Kyllä. Mutta voidaan varmaan siirtyä eteenpäin tässä kohtaa ja tosiaan chatti on täällä auki, niin tänne voi sitten osallistua tilaisuuden aikana. Hieno juttu. Kiitos paljon Vilma tästä nostosta ja kiitos teille kaikille kuulijoille ja keskustelijoille. Niin kuin Vilma tuossa sanoi, niin pistetään sinne tai pidetään keskustelu liikkeellä, mutta siirrytään tosiaan seminaarin ensimmäiseen paneeliin, jota moderoi meidän E2-tutkimuksen Rolle Alho. Tätä keskustelua ainakin itse odotan erittäin innolla ja mielenkiinnolla. Ole hyvä, Rolle. Kiitos Aino. Tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Kiitos erinomaisesta esityksestä. Mä johdan tämän paneelikeskustelun ja toivotan kaikki kuulijat siellä linjoilla tervetulleeksi. Mä huomaan, että meillä on 170 kuulijaa linjoilla ja tiedän, että on ympäri Suomea osallistujia ja muutama ulkomailtakin. Paneelin teema tai otsikko on siis moninaisuuden johtaminen käytännöt työpaikoilla. Ja voisin aluksi esitellä meidän erinomaiset panelistit. Toivotan teidät kaikki tervetulleeksi. Shadia Rask THL:n tutkimuspäällikkö nyt opintovapaalla. Taina Wallander STTK ammatillisesta keskusjärjestöstä johtaja ja Faisa Enge Amani kotihoidon perustaja ja johtaja. Ja Petteri Ora Kiipula-säätiöstä toiminnan johtaja, eikö niin? Ja onko Faisa muuten linjoilla vielä? No jos ei ole, niin liittyy sitten seuraan kun ehtii. Voisin oikeastaan, mä ajattelin tehdä tämän silleen, että meillä on aika vähän aikaa, paljon osallistujia ja on tarkoitus, että chatissa tosiaan voi kommentoida ja esittää kysymyksiä. Niin mä esitän tässä aluksi kohdennettuja kysymyksiä panelisteille muutaman ja sitten voidaan keskustella enemmän.
olisin ensin kysynyt Tainalta, että kun sä toimit itse esihenkilönä siellä STTK:ssa ja sulla on paljon, saat paljon tietoa sieltä STTK-kentältä, siitä mitä tapahtuu työpaikoilla, mitä johtaminen on, minkälaisia haasteita siihen liittyy, niin näihin, mä olisin kysynyt näistä ikäkysymyksistä, että mitä sun mielestä pitää niin kuin ottaa huomioon, kun ikään liittyvää moninaisuutta johdetaan työpaikoilla? Kiitos ensimmäisestä kysymyksestä, Rolle. Haastava kysymys heti alkuun. Itse asiassa Aino niin kuin hirveän hyvin mun mielestä listasi niitä asioita, joita pitäisi huomioida. Eli tavallaan niin kuin sen ikään liittyvän olettamisen välttäminen on ehkä niin kuin yksi niistä olennaisimmista kysymyksistä. Eli ei pitäisi olettaa mitään ammattitaidosta tai terveydentilasta tai perhetilanteesta tai teknologisesta orientaatiosta, niin kuin Aino totesi just tämän, että nuorten oletetaan osaavan teknologiaa paremmin kuin heitä vanhempien ikäryhmien, ja mikähän näistä olettamista ei välttämättä yksilöiden kohdalla pidä paikkaansa, vaan pitäisi aina pohtia sitä ihmistä ikään kuin hänen oman elämänkokemuksensa ja elämäntilanteensa ja osaamisensa lähtökohdista, ja sitten arvioida myöskin sitä, että minkä tyyppistä johtamista tai tavallaan niin kuin tukea osaamisen kehittämistä, lähestymistä, perehtymistä siinä työyhteisön osana hän sitten tarvitsee. Eli semmoinen yksilöllinen lähestymistapa olisi mun mielestä ehkä semmoinen niin kuin kiteytys vastauksena tähän hyvin laajaan kysymykseen. Kiitos, hyvä vastaus. Ja minkälaiset nämä tilanteet on, missä voidaan käsitellä, onko se kehityskeskustelut vai mikä sulle tulee mieleen työpaikalla, että mikä on oikea tilanne ottaa esille tällaisia asioita? Mä ajattelen, että ne on ihan ne jokapäiväiset, arkipäiväiset johtamisen tilanteet ja vuorovaikutustilanteet, joissa ihmiset on toistensa kanssa tekemisissä. Et ei voida tavallaan odotella vaikka sinne kerran vuodessa tai 2 kertaa vuodessa tai kerran kvartaalissa käytävää kehityskeskustelua, vaan sen täytyy olla ikään kuin sellaista läsnä olevaa sitä perinteistä HR-työtä, mitä joka tapauksessa työyhteisössä tehdään, ja sen täytyy olla niin kuin päivittäistä ja niihin tilanteisiin liittyvää. Ja sitten myös sen koko työyhteisön johtamista niin, että ikään kuin osaamme ottaa toisemme huomioon ja erilaisuutemme huomioon riittävällä tavalla ja arvostaen. Kiitos. Mä olisin Petteriltä kysynyt, voit kertoa sitä aluksi ihan lyhyesti, mikä on Kiipula-säätiö, se ei välttämättä ole kaikille tuttu. No niin, kiitoksia Rolle ja terve kaikille. Valitsin tuommoisen lumisen taustakuvan, joka on ajankohtainen, vaikka ei ehkä toivottava. Kiipula-säätiö ylläpitää ammatillista erityisoppilaitosta ja sitten me järjestämme erilaisia kuntoutuspalveluja niin Kelalle kuin lähinnä muillekin julkisille rahoittajille. Ja tässä ehkä rooli enemmän siellä ammatillisen erityisopetuksen puolella. Suomessa on ammatillisia erityisoppilaitoksia 6. Niissä opiskelee joitain tuhansia opiskelijoita, sellaisia, jotka eivät vain pysty jonkun laajojen oppimisvaikeuksien tai muiden takia opiskelemaan niin sanotuissa yleisissä ammatillisissa oppilaitoksissa. Joka tapauksessa nämä opiskelijat opiskelee samojen tutkinnon perusteiden mukaisesti kuin yleisissäkin, ja meidän tehtävämme on siis kouluttaa heistä hyviä työntekijöitä yrityksille, ja tässä me jokaisen opiskelijan kohdalla törmätään tähän moninaisiin työyhteisöihin, koska suuri osa meiltä viime vuonna noin puolet hiukan alle meidän opiskelijoista työllistyy avoimille työmarkkinoille, ja me teemme käytännössä tätä monimuotoista työtä. Joo, eli te teette yritysten kanssa yhteistyötä paljonkin, ja kertoisitte jotain tällaisia konkreettisia esimerkkejä, tai vaikka yhdenkin konkreettisen esimerkin, mitä olette pystyneet saamaan teidän opiskelijoita työllistymään työpaikoille. Minkälaisia toimenpiteitä siellä työpaikalla on tehty? No, useimmiten meillä työllistyminen tapahtuu sitä kautta, että opiskelija pääsee meidän henkilökunnan avustamana näyttämään sinne työpaikalle, eli puhutaan työssäoppimisjaksosta, ja siellä näytetään sitten mitä osataan, eli näytetään se, että missä asioissa ollaan hyviä ja pärjätään. Aiemmin puhuttiin meidänkin opiskelijoiden kohdalla niin kuin osatyökykyisistä. Me käytetään nykyisin termiä täsmätyökykyinen, joka kertoo sitä, että kun työolosuhteet ja järjestelyt ja työtehtävät on järjestetty oikein, niin saadaan myös työllistymisiä. Ehkä semmoisia mun käyttämiä esimerkkejä on vaikka tämä yksi meidän opiskelija, joka oli jäätävän hyvä trukkikuski
pärjäsi taitajakilpailuissa hyvin ja osasi kaiken niin kuin mitä trukilla voi osata, mutta ei osannut kunnolla kirjoittaa. Ja tällöin sitten näyttäminen yrityksessä johti siihen, että siellä tarvittiin trukkikuskia ja todettiin, että heillä on kyllä sitten omasta takaa sellaisia ihmisiä, jotka pystyvät nämä lähetelistat kirjoittamaan. Ja päästiin tämmöiseen työjakoon, eli räätälöidään se työ sen taitojen kykyjen mukaan, niin ehkä siinä vähän semmoinen hokkuspokkus tapahtuu, että siitä osatyökykyisestä tuleekin sitten siihen tehtävään täystyökykyinen. Toinen laveampi esimerkki voisi olla nyt ajankohtainen, missä ollaan oltu Kiipulana mukana, eli Alko, maanlaajuinen firma, on palkannut itselleen palveluavustajia. Niitä on nyt eri puolilla Suomea 12, ja kokemukset on hyviä. Kaikki palkatut ovat jollain tapaa erityisen tuen tarvitsijoita. Täällä mainittiin tämä neuron moninaisuus tai neurokirjo, joka on nyt ollut pinnalla, mutta hyvin paljon muitakin ongelmia. Heidän kanssaan niin on myös katsottu ne sopivat työt, käyty työyhteisön kanssa läpi tuossa mitä Aino Heikkilän hyvän esityksen myötä tuli ilmi, ja onnistuttu sillä tavalla palkkaamaan näitä ihmisiä. Ja käsittääkseni homma on mennyt hyvin, ainakin alkolaiset itse tykkäävät siitä ja ovat nyt sitten laajentamassa nyt nykyistä 12 työntekijää, palveluavustajaa 24 sitten ensi vuoden aikana. He toimivat hyllyttämisessä, pakkaamossa, tekevät tämmöisiä hommia, jotka heille sopivat, jotka sitten ehkä vapauttaa muita tekijöitä monimutkaisempiin töihin. Joo, mä voisin kuvitella, että on paljon eroja yritysten välillä, että miten vastaanottavaisia ollaan tälle asialle, että siellä on varmaan paljon asenneeroja voisi olettaa siellä kentällä, niin miten te pystytte tällaisia tässä on niin jotain ongelmia asenteeseen liittyen, että yritykset vaikka, että joo, ei me haluta, että tämä on liian vaikeaa meille tai että ei nyt tällä kertaa, niin miten sä pystyt tällaisia niin kuin ennakkoluuloja murtamaan? No, meidän tapa tehdä se on näyttämällä. Business to business viestintä on hyvä. Saman alan yritykset kuulevat, että näin tapahtuu. Me myös käytetään aktiivisesti erilaisia. Meillä on paljon videoita ja meillä on paljon esimerkkejä. Tehdään yritysjärjestöjen kanssa töitä. Eli saadaan tämä viesti, että muuallakin se on onnistunut. Sitten tietysti toinen näkökulma on se, että työyhteisön kanssa käydään näitä monimuotoisen työyhteisön perusjuttuja läpi. Ja mä ajattelisin, että jos työyhteisö on terve, keskustelee keskenään, työntekijät pitävät hauskaa keskenään, niin silloin on niin kuin peruspalikat kohdallaan myös niin kuin ajatellen tätä moninaisuutta. Ja ehkä kolmas asia, mikä tuossa tuli mieleen, niin on se, että meillä on yhteistyöyrityksiä satoja parasta aikaa. Joissakin se toimii, niin kuin ei mitään ongelmaa, joissakin taas tuntuu, että ei niin kuin oikein mikään auta. Ja se on paljon siitä yrityksen kulttuuristakin kiinni. Mutta mä luulen, että mä olen 25 vuotta ylikin tehnyt tätä niin kuin ammatillisen erityisopetuksen hommia, niin uskon, että parempaan suuntaan ollaan siinä mielessä menossa, että monenlaisia ihmisiä tulee sinne työpaikalle. On ne sitten meidän ihmisiä tai sitten ikä, tausta, joku muu. Hyvä, kiitos. Faisa, mä olisin kysynyt sulta seuraavaksi. Ensin, että mikä tämä Amani Hoiva Oy on? Kertoisitko vähän sun johtamasta yrityksestä ensiksi? No niin, kiitoksia. Ja, mä olen perustanut tätä kotihoitoa. Itselle ammatti on terveydenhoitaja ja työskentelen täällä Keski-Pohjanmaa sairaanhoitaja ja 10 vuotta tai näin sitten päätin, että perustaa oma kotipalveluyrityksiä. Ja yrityksiä on kasvanut, että ennen se oli minä itselle, se oli toiminut ja jossain vaiheessa vaihdettiin, että tuli sitten osakeyhtiö. Tällä hetkellä meillä on vähän yli 20 työntekijää. Tämä vuoden on vähän erikoista vuoden, koska tämä on eka kerta meillä on enemmän suomalaisia työntekijöitä kuin ulkomaalaisia. Ennen se on ollut aina näin, että ulkomaalaisia on enemmän kuin suomalaisia työntekijöitä. Sinne on ollut aina kaikenlaista, on tuonut niitä yrityksiä, nämä monikulttuurisia asenne, koska meillä työskentelee ihan kaikenlaista
maasta, että mä itselle olen Keniasta tullut, mutta meillä on kaikki Aasiasta ja Euroopasta ja muut niitä Afrikkaa ja näin niitä, että, mutta hoidetaan ikäihmisiä omakodissa ja vammaisille ja näin niitä, että tämä on se ihan tämä perustehtäviä, mitä yritykset tällä hetkellä tehdään. Okei, kuulostaa hyvältä. Ja toimitte siellä Kokkolassa, eikö niin, ja siellä päin? Kokkola ja koko Keski-Pohjanmaan alueesta. Okei. Sanoit, että teillä on paljon eri työntekijöitä eri maista ja eri kulttuureista, jotka puhuu eri kieliä, niin miten sulle, kun sä toimit siellä johtajana, ja niin mitä tämä tarkoittaa sulle? Minkälaisia kysymyksiä se asettaa sille johtamiselle? Tai mitä toivotaan, että mitä sä pystyt, kun ihmiset puhuu eri kieliä, ei välttämättä kaikki puhu samaa kieltä, niin miten se arki toimii sitten? Miten sä saat sen toimimaan? No, mä päätin niitä sinne alustavaiheessa, että vaikka työ vaatii suomen kieli ja suomi on se sitten pääkieli, mä oon kuitenkin toimin sillä lailla, että englanti ja suomi kieli on sitten että raporttikieli, että me kaikille pystyy niitä hyödytä siitä ja saa omasta, ainakin kaikki osa tämä englantin kieli tai moni on osannut näin, että se sitten on hyödystä nämä ulkomaalaisia työntekijöitä, että kun neillä on mahdollisia myös lukea tai saada se kuitenkin raporttia niitä oma kieli, mitä ne voi ymmärrä ja sitten mä huomasin, että se on vähän vähentänyt nämä minkälaista vahingossa voi tapahtua sinne asiakkaalle näin niitä, koska vaikka suomi on kuitenkin pääkieli ja kaikille pitää niitä toimia, nukuisia on tullut myös moni ulkomaalaisia, niitä myös asiakkaana, ja siinäkin on vaatio, että hoitaja pystyy vähän keskustella muu kieli kuin suomi kieli, ja se on ollut hyödystä niitä molemmat. Ja. Eli se menee sen tilanteen mukaan joustavasti sitten, se teidän toiminta. Hyvä. Kiitos vastauksesta. Shadia, mä olisin sulta kysynyt näistä rekrytointikysymyksistä, että rekrytoinnin tai että moninaisuuden voi huomioida myös rekrytoinnissa, ja se pitäisi myös siinä huomioida. Ja mä tiedän, että teillä oli siellä THL:ssä oli muutama vuosi sitten tällainen rekrytointikokeilu, jonka tarkoitus oli edistää moninaisuutta teidän rekrytoinneissa. Niin kerrotko, että mitä tämä kokeilu piti sisällään ja minkälaisia oppeja te saitte tästä kokeilusta? Joo, kiitos Rolle ja tervehdys kaikille. Tosi kiva olla mukana tässä paneelissa. Meillä oli tosiaan muutama vuosi sitten tämmöinen moninaisesti parempi-niminen tutkimus- ja kehittämishanke, jonka tavoitteena oli nimenomaan keskittyä työelämän monimuotoisuuteen ja erityisesti korkeasti koulutettujen Suomeen muuttaneiden naisten työllistymiseen. Ja yksi osa tätä meidän hanketta oli tällainen hyvin käytännönläheinen rekrytointikokeilu. Eli me oltiin tilanteessa, missä oltiin palkkaamassa THL:lle 2 tutkijaa ja pystyttiin miettimään ja käyttämään hetki siihen, että mietittiin, että no millä tavalla me tyypillisesti rekrytoidaan ja millä tavalla me voitaisiin toimia, jotta me saataisiin houkuteltua mahdollisimman iso hakijajoukko ja mahdollisimman monimuotoinen hakijajoukko. Ja ne 5 monimuotoisuutta edistävää rekrytointikeinoa, joita me kokeiltiin, oli ensinnäkin tämmöinen monimuotoisuuslauseke meidän työpaikkailmoituksissa. Se oli ensimmäinen kerta THL:n rekrytoinneissa, että me suoraan jo heti siinä työpaikkailmoituksessa kehotettiin ja kannustettiin, että toivomme hakijoiksi eri-ikäisiä, eri taustaisia, eri sukupuolia olevia hakijoita. Ja meillä oli osana tätä rekrytointikokeilua sellainen hakijakysely, johon vastasi puolet meidän hakijoista. Ja tämän hakijakyselyn perusteella niin jo tämä monimuotoisuuslauseke oli yli 85% hakijoista semmoinen tärkeä, rohkaiseva tekijä. Eli se oli
vähintään melko tärkeä motivoiva syy hakea tätä tutkijan tehtävää. Ja myös saatiin palautetta siitä, että se oli niin kuin keino välittää meidän arvoja ja tietyllä tavalla niin kuin madaltaa sitä kynnystä hakea isoon tutkimuslaitokseen töihin. Sitten meidän toinen keino oli se, että me aidosti pysähdyttiin pohtimaan, että minkä tasoista suomen kielen taitoa näihin tutkijan tehtäviin tarvitsee. Eli siinä, missä aika usein, kun on rekrytointitilanne, niin saatetaan ottaa vanha Word-lomake esiin, ja siellä on niin kuin aina edellytetty erinomaista suomen kielen kirjallista ja suullista taitoa, ja ei välttämättä pysähdytä miettimään sitä, että pärjäisikö tässä myös niin kuin kehittyvällä suomen kielen taidolla, niin tässä me pysähdyttiin ja todettiin, että itse asiassa näihin tutkijan tehtäviin, niin se englannin kielen taito, kun oli tarkoitus julkaista kansainvälisiä tutkimusartikkeleita ja myös niin kuin tehdä haastatteluja maahanmuuttajataustaisen väestön kanssa, niin itse asiassa ne muut kielitaidot kuin suomen kielen taito olikin niin kuin kaikista olennaisimpia, eli me sillä tavalla niin kuin madallettiin sitä edellytettävää suomen kielen taitoa, että edellytettiin, että on niin kuin perustaso Suomesta. Ja tämä oli myös tosi merkittävä asia, eli meidän hakijakyselyssä todella niin kuin merkittävä osa hakijoista kertoi, että se oli motivoiva tekijä hakea ja myös mahdollisti sen, että kun me viestittiin näistä työpaikoista, niin oli luontevaa viestiä sekä suomeksi että englanniksi. Eli aika usein edelleen tänä päivänä tulee palautetta välillä siitä, että yritykset vaikka viestii ja ilmoittaa työpaikkailmoituksesta englanniksi, mutta sitten kun katsotaan sinne, että mitä kriteerejä on, niin onkin se erinomainen suomen kieli niin kuin kriteereissä, eli silloin se on vähän hassua ja aiheuttaa myös niin kuin pettymyksiä työnhakijoissa, että miksi sitten tästä työpaikasta kerrotaan englanniksi, jos sen pelkällä englannin kielen taidolla voi hakea. No sitten kolmas meidän keino oli tämmöinen anonyymi osaamisnäyte, eli anonyymistä rekrytoinnista niin kuin yleensä kun puhutaan, niin puhutaan nimenomaan siitä, että hakemuksesta poistetaan tai piilotetaan ne henkilökohtaiset niin kuin tunnisteelliset tiedot, nimeä, ikää, sukupuolta, kielitaitoa, mutta tässä meidän rekrytointikokeilussa niin me kokeiltiin tämmöistä osittain anonyymiä rekrytointia, eli meillä oli ensimmäisessä vaiheessa kaikki hakijat lähetti tämmöisen 1 sivun osaamisnäytteen ja tämmöinen niin kuin tutkimusideapaperi, ja me pisteytettiin ne sitten ennalta määriteltyjä kriteerejä vasten. Ja ajatus oli nimenomaan se, että kun me tiedetään, että kaikilla meillä on ennakkoluuloja, tiedostamattomia ajatusvinoumia, jotka vaikuttaa siihen, että miten me arvioidaan, että kuka on pätevin ja kuka olisi paras tähän tehtävään, niin jos me ei tiedetä, että niin kuin kuka tämä hakija on, niin tietyllä tavalla se on niin kuin paras mahdollinen tilanne antaa sen osaamisen nimenomaan puhua puolestaan. Mutta sitten meillä oli toisessa vaiheessa, arvioitiin myös tämmöiset perinteiset CVt ja työhakemukset, ja tähän haastatteluvaiheeseen sitten kutsuttiin ne hakijat, jotka oli molemmissa vaiheissa saanut parhaimmat arviot. Ja sitten 4. ja 5. keino keskittyi sitten taas niin kuin viestintään, eli siinä, missä tyypillisesti THL:n työpaikkailmoituksista on ilmoitettu valtiolle.fiissä ja thl.fi kautta avoimet työpaikat, niin tässä rekrytointikokeilussa me oltiin tosi aktiivisia siinä, että viestittiin erilaisissa Facebook-ryhmissä, erilaisissa sähköpostilistoilla ja pyrittiin nimenomaan proaktiivisesti tavoittamaan niitä työnhakijoita, jotka ei välttämättä tähän asti ole ajatellut, että THL voisi olla heistä kiinnostunut työpaikka. Ja näiden keinojen kautta niin me saatiin näihin 2 tehtävään niin yhteensä 120 työhakemusta 96 eri hakijalta, ja nämä hakijat puhu 26 eri äidinkieltä ja joka 4. oli väitellyt. Ja harmillisesti meillä ei ole ihan sellaista vertailukelpoista tietoa, että minkälainen hakijajoukko on ollut tutkijan tehtäviin, joissa ei ole käytetty näitä keinoja, mutta palaute ja semmoinen niin kuin
yleiskäsitys HR:n puolelta on, että oli selvästi isompi hakijajoukko ja just tämän äidinkielen näkökulmasta niin selvästi keskimääräistä monimuotoisempi hakijajoukko. Ja sen takia niin meidän viimeinen keino oli nimenomaan se, että me pyrittiin viestimään läpi tämän rekrytointikokeilun niin selkeästi kaikille hakijoille, ja kun valinnat oli tehty, niin kaikki hakijat sai tiedon siitä, että kuka valittiin ja minkä takia. Eli ihan semmoinen yhden kappaleen perustelu, että tämä henkilö ja näillä koulutus- ja työkokemus niin kuin, taidoilla. Ja tästä me saatiin myös valtavan hyvää palautetta, eli moni laittoi vielä jälkikäteen työnhakijoista viestiä, että kiitos, että tästä välittyi sellainen arvostava kuva ja myös niin kuin kokemus, että tämä on reilu ja läpinäkyvä rekrytointiprosessi, että aika harvoin työnhakijat saa palautetta, saatikka tietoa siitä, että kuka valittiin, ja meille oli tosi tärkeää, että kun pystyttiin vain 2 henkilöä rekrytoimaan, niin että niille kaikille muille hakijoille jää myös sellainen hyvä työnantajamielikuva ja ajatus siitä, että voisin hakea THL:lle myös jatkossa. Kiitos. Ja tästä tosiaan voi tehdä se johtopäätöksen, mikä Ainokin esityksessä tuli esiin, että myös työnantaja hyötyy tästä näin, että tällä tavalla saadaan ne parhaat ja sopivimmat työnhakijat hakemaan sitä työpaikkaa. Olisin ihan lyhyesti kysynyt tuosta anonyymista rekrytoinnista, että tiedetään, että Helsingin kaupungilla on tämä kokeilu ja niitä on muuallakin, niin mikä on sun, Sadia, mikä on sun näkemys tästä anonyymista rekrytoinnista? Joo, tosi hyvä kysymys. Sehän on sellainen keino, joka on ollut pinnalla nyt viime vuosina, ja jossain määrin siihen on ehkä kohdistunut sellaista tosi suurta toivoa ja toivetta, että jos me nyt vaan otetaan anonyymi rekrytointi käyttöön, niin silloin työelämässä oleva syrjintä ja rekrytointisyrjintä niin kuin pystytään poistamaan. Ja valitettavasti niin kuin tutkimustiedon valossa näin ei ole, eli se ei yksittäisenä keinona ole riittävä siihen, että pystyttäisiin niin kuin kitkemään rekrytointisyrjintä täysin, mutta niin kuin mä ajattelen, ja esimerkiksi tämä Helsingin kaupungin rekrytointikokeilu anonyymin rekrytoinnin osalta, niin antoi viitteitä kuitenkin siitä, että jos samanaikaisesti tiedostetaan se, että meillä on erilaisia ennakkoluuloja ja ajatusvinoumia, jos samanaikaisesti mietitään, että minkälaisia ne on ne meidän toimintatavat meidän tiimeissä, meidän organisaatiossa, onko ne mukaan ottavia, onko ne inklusiivisia, niin yhtenä keinona se voi olla hyödyllinen. Ja esimerkiksi Helsingin kaupungin osalta niin näissä anonyymeissä rekrytoinneissa niin ne työnhakijat, joilla oli vieraskieliseksi mielletty nimi ja myös yli 55-vuotiaat työnhakijat, niin sai todennäköisemmin kutsun työhaastatteluun kuin niissä työnhauissa, jotka ei ollut anonymisoituja. Eli sillä tavalla on viitteitä siitä, että niin kun se on vaikuttava keino, ja nimenomaan sekin on mun mielestä tosi tärkeä puoli huomata, että esimerkiksi anonymisoinnin kautta niin se ei hyödytä vain yhtä hakijaryhmää, vaan ikään kuin monia monimuotoisuuden ulottuvuuksia. Kyllä, eli tämä on niin kuin askel eteenpäin, mutta ei sinänsä riittävää vielä. Tässä vaiheessa mä olisin kysynyt Vilmalta, että olisiko siellä chatissa kommentteja tai kysymyksiä. Mä toistan vielä sen, että mikä aikaisemmin tuli esille, että jos haluatte esittää kysymyksiä, niin mielellään se kohdentetut kysymykset panelisteille, koska meillä ei ole aikaa niin kuin kaikkia kysymyksiä kaikkien kanssa käydä läpi. Mutta olisiko siellä Vilma mitä haluaisit nostaa esille? Joo, täällä on muutamia kysymyksiä tullut ja chatti alkaa lämmetä täällä. Käydään jo aktiivista keskustelua moninaisuuden huomioimisesta johtamisessa. Esimerkiksi täällä Henna Jousmäki kommentoi, että alustuksen jälkeen tulee selkeästi esiin se, että hyvän johtamisen ja moninaisuusjohtamisen piirteissä on paljon samankaltaisuutta. Tämmöisen kommentin tähän väliin nostan täältä. Ja sitten tässä tuli just kysymys Minna Rissaselta. Eri kieliryhmät saattavat ryhmäytyä työpaikoilla omiksi ryhmikseen, niin suomen kielen taito ei kehity, kun puhutaan keskenään omaa äidinkieltä. Miten tätä voitaisiin huomioida työpaikoilla? Kiitos. Faisa, mä olisin kysynyt sulta, tämä varmaan sopii sulle hyvin tämä kysymys. Teillä on, teillä on ihmisiä, jotka ei välttämättä puhu samaa kieltä työpaikalla, niin
onko se niin, että he sitten niinku on omissa keskenään pelkästään tekemisissä vai pystyykö jotenkin tätä asiaa edistämään sille, että kaikki olisi yhdessä tekemisissä, että ei syntyisi sellaisia omia porukoita? Miten sä olet tämän kokenut? Eli meille toimi sillä lailla, että kotihoito, tai ainakin kotihoito toimi sillä lailla, että jokainen työntekijä käy itselle yksin niitä asiakasluona, ja moni asiakas on sitten, että on vaatinut, että suomen kieli, mikä on sitten pakko, että kieli vähän edistää tai kehittää niitä eteenpäin. Mutta jos me puhutaan esimerkiksi sinne palaverissa ja näin, niitä me on yrittänyt toimia sillä lailla, että molemmat nämä esimerkiksi englanti ja suomen kieli, ja jos esimerkiksi tulee nämä uusia työntekijä, kun ne tulee nämä perheyrityksiä, että me on lähettänyt niille, että ulkomaalaisia, että työskentelee molemmat niitä suomalaisia ja myös ulkomaalaisia työntekijöitä, että ne sai molemmat niitä hyötyä, ja pystyy vähän niitä kehittämään oma tai suomen kieli. Mutta se on totta, että jos meillä oli jos meidän työpaa oli sellaisia, että työ tehdään yksi paikka ja sitten on niin helpompi, että puhutaan tai edistää oma kieli ja sitten suomen kieli vähän niitä ei sitten edistä eteenpäin, mutta mä tykkään, että kun kotihoito toimii niin, että sun pitää käydä itselle, sä oot itselle vastuuksia sinne asiakasluona, sun pakko keskustella asiakas, se on sitten pakko että kehittää oma kieli, suomen kieli, mikä on se virallisesti kieli työelämästä tästä. Kyllä, ja se on mahdollisuus myös oppia sitä suomen kieltä sitten niissä tilanteissa, että nopeastikin Kyllä. varmasti. Shadia, sulla oli kommentti siellä. Joo, kiitos. Tosi hyvä kysymys ja hyvä, että tämä kielikysymys nousi esiin, koska nimenomaan niin kuin väestötutkimuksista tiedetään, että se on se kaikista yleisin ja merkittävin työllistymisen este, erityisesti niin kuin ulkomailta Suomeen muuttaneilla. Ja aika usein me mietitään sitä niin kuin kielitaitoa ja suomen kielen käyttämistä nimenomaan niin kuin yksilötasolla ja tiimitasoisesti, että no miten me toimitaan porukoissa, mutta että haluaisin nostaa esiin tähän myös niin kuin organisaation näkökulman, että miten meidän organisaatioiden toimintatavat ja esimerkiksi niin kuin osaamisen kehittämisen rakenteet niin tukee sitä suomen kielen käyttöä ja suomen kielen kehittymistä. Eli meillä osana sitä moninaisesti parempi hanketta, niin tämä kielitietoisuus oli sellainen asia, jota me paljon jumpattiin ihan meidän oman organisaation ja tiimitason toiminnassa. Ja yksi semmoinen oivallus oli, että THL ei ollut ennen tarjonnut mahdollisuutta työntekijöille käydä suomen kielen kurssilla osana työaikaa ja työnantajan maksamana. Mutta samaan aikaan meillä oli valtavasti niin kuin muunlaista osaamisen kehittämiseen liittyvää koulutustarjontaa viestintään tai johtamiseen tai projektityöhön. Ja meillä itse asiassa perustettiin tämmöinen niin kuin THL:n sisäinen niin kuin, kansainvälinen verkosto. Nykyään aika paljon puhutaan tämmöisistä niin kuin employee resource groups, eli minkälaisia niin kuin sisäisiä verkostoja nimenomaan niin kuin monimuotoisuuden eri ulottuvuuksien ympärille muodostuu, ja ne voi olla tosi tärkeitä työntekijöille niin kuin semmoisia vertaistuen väyliä, ja tämä tarve suomen kielen kursseille niin nousi itse asiassa nimenomaan tästä meidän International THL-verkostosta. Ja se oli yksi sellainen konkreettinen tapa, jolla niin kuin työnantaja pystyi ensinnäkin jotenkin osoittamaan, että hei, että me arvostetaan kaikkia työntekijöitä, me tunnistetaan, että meidän työntekijöissä on erilaisia tarpeita ja myös niin kuin aidosti ihmisten palaute siitä, että miten erilaista on yrittää käydä suomen kielen kurssilla työpäivän jälkeen väsyneenä työn ja niin kuin vapaa-ajan yhteensovittamisen puristuksessa verrattuna se, että jos voikin käydä osana sitä työpäiväänsä kenties jopa niin, että se sisältö on niin kuin räätälöity siihen ammattisanastoon, niin sellainen myös konkreettinen ratkaisu ja ajatus, jolla me voidaan organisaatioina tulla vastaan ja mahdollistaa se suomen kielen kehittyminen.
Hyvä. Sä mainitsit tämän sanan kielitietoisuus, niin voiko olla niin, että tässä asiantuntijaorganisaatioissa niin se Suomen ajatellaan jotenkin, että sillä englannin kielellä pärjää kaikki, ja jotenkin sitten se suomen kieli jää vähän varjoon, että sen niin kuin, ei niin kuin edes yritetäkään opettaa suomea heille, jotka niin kuin ei osaa sitä vielä hyvin, tai ei, heidän kanssa ehkä puhutaan englantia tai viestintään sitten englannin kielellä, että tällaisessa organisaatiossa on ehkä jopa vaikeampi opetella sitä suomea tai niin päästä sillä suomella sisään kuin jossain niin kuin paikassa, missä se työkieli on suomi. Mitä sä ajattelet tällaisesta? Mä sanoisin, että tässä on selkeästi ehkä sektorien välisiä eroja, eli erityisesti niin kuin yksityisellä sektorilla ja isoissa yrityksissä niin ollaan jo siinä tilanteessa, että englanti niin kuin on monessa yrityksessä se niin kuin ensisijainen kieli, se voi olla se toimistokielikin, toisaalta sitten monissa henkilöstökyselyissä tai laadullisissa haastatteluissa kyllä nousee esiin se niin kuin yksilökokemus, että jos ei puhu sitä paikallista kieltä tai suomen kieltä, niin voi olla niitä tilanteita, missä kuitenkin kokee, että jää ulkopuoliseksi tai jää jotain epävirallista tietoa saamatta, mutta selkeästi meidän julkisella sektorilla edelleen tämä kielikysymys on semmoinen iso asia ja mä tykkäsin tosi paljon, miten Faisa kuvasit semmoista niin kuin joustavaa suomen ja englannin rinnakkaista käyttöä, ja se oli myös se kielitietoisuuden muoto, joka me löydettiin niin kuin tässä moninaisesti parempi hankkeessa. Eli meillä ei missään vaiheessa ollut tarkoituksena se, että meidän projektissa tai meidän tutkimuslaitoksen toiminnassa ei lainkaan käytettäisi suomea, koska se ei ole tarkoituksenmukaista niin kuin sen meidän perustehtävän näkökulmasta, vaan me nimenomaan pyrittiin löytämään tapoja, että miten sitä asiantuntijatyötä on mahdollista tehdä myös kehittyvällä suomen kielen taidolla. Ja yksi oli nimenomaan se, että me käytettiin joustavasti rinnakkain myös englantia. Eli kun se oli sellainen yhteinen kieli, niin me kokousten alussa todettiin, että tämä on kielitietoinen kokous, tässä voi käyttää puheenvuoroja suomeksi tai englanniksi, aina riippuen siitä, että mikä se on se kieli, millä minä saan parhaiten sen oman osaamisen jaettua. Ja esimerkiksi vaikka niin kuin puhuttiin ääneen, että kun me laitetaan mailia toisillemme, niin ei tarvitse olla virheettömiä. Eli meillä on aika paljon semmoisia tiukkoja normeja ja oletuksia, että esimerkiksi vaikka niin kuin virheettömyydestä kirjallisissa töissä, kirjauksissa tai sähköposteissa, ja aika monet niistä voi loppujen lopuksi olla sellaisia, että ne ei ole välttämättömiä, ja siihen voi mennä hirveän paljon epätarkoituksenmukaista työaikaa ja myös semmoista niin kuin stressiä, mutta jos me yhdessä sovitaan, että niin kuin on ok soittaa, jos se on helpompaa, tai on ok, että se kehittyvä kielitaito näkyy siinä sähköpostissa, niin se voi olla myös tämmöinen kielitietoisuuden ja inklusiivisuuden muoto. Hyvä, kiitos. Sitten Taina, sulla on kommentti, eikö niin? Joo, tämä on niin kiinnostava aihe ja tästä tuli tosi hyviä mielenkiintoisia näkökulmia Faisalta ja Shadialta jo, mutta en malta olla niin kuin kommentoimatta siitä syystä, että on niin monella tapaa samaa mieltä ja mun mielestä tässä on niin kuin tosi tärkeää tunnistaa sitä, että minkä tyyppisistä työtehtävistä on kysymys, minkälainen ala tai organisaatio on kyseessä. Tuossa Faisan yrityksen esimerkissä on mun mielestä tosi tärkeä niin kuin just se, jonka toitkin esiin, että kun ne asiakkaat on pitkälti suomenkielisiä, niin silloinhan se vaatii tavallaan myös sieltä työntekijältä tavallaan sitä kehittyvää suomen kielen taitoa ja sitten taas työnantajalta ikään kuin niiden edellytysten luomista ja niin kuin sen tuen antamista tilanteessa, jossa se ei vielä ikään kuin ole lainausmerkeissä täydellinen se kielitaito. Ja siinä on tietysti niin kuin kysymyksessä tämmöiset potilasturvallisuuskysymykset ja ihan niin kuin, asioiden ymmärtäminen, kun vaikka lääkkeiden ja muiden tällaisten niin kuin fataalien kysymysten kanssa ollaan tekemisissä, niin ei ole ikään kuin varaa virheisiin. Mutta sitten jos mä ajattelen niin kuin laajemmin, niin me tehtiin nimittäin vähän selvitystä kansalaiskyselyä tuossa muutama vuosi sitten, 2022, siitä, että miten ihmiset kokee monikulttuurisen työyhteisön. Ja yksi niistä haasteista, jotka siellä niin kuin nousi kaikkein tärkeimmäksi, niin nimenomaan just tämän niin kuin haasteiden kautta, jos lähestytään, niin 70% koki, että kielimuuri aiheuttaa niitä selkeästi niin kuin haasteita
työyhteisössä, jos oli omakohtaista kokemusta monikulttuurisesta työyhteisöstä, ja toinen sitten merkittävä 45% koki, että erilaiset tavat tehdä työtä, jossa siinäkin voidaan niin kuin kokea, että ehkä se kielimuori jollain tavalla voi olla siellä taustalla, mutta et ennen kaikkea sit se, että meillä ei välttämättä ole kauhean niin kuin selkeitä keinoja niin kuin reagoida tai käsitellä tai taklata näitä asioita. Että tosiaan tämä työajalla tapahtuva kielen opiskelun mahdollistaminen, niin se on erittäin tärkeää nimenomaan sen oman alan ja omaan työtehtävään liittyvän sanaston haltuun ottaminen. Mutta ihan siis se, että se muukin työyhteisö ikään kuin oppii sanottamaan ja käsittelemään niitä ristiriitoja semmoisella rakentavalla tavalla, että kysyttiin sitä, että miten niitä on ratkaistu, niin 49% koki, että työyhteisössä on keskusteltu niistä aiheista, mutta sitten siellä oli ihan siis semmoinen 9%, jossa ei ole tehty mitään, ja sitten muistan, että semmoinen noin 10% vastasi, että kerrottiin, mikä on suomalainen tapa tehdä töitä. Eli tavallaan niin kuin edellytetään henkilöltä, että hän jollain tavalla niin kuin adaptoituu ja sopeutuu alasta riippumatta siihen, että mikä se tapa on, sen sijaan, että jotenkin vuorovaikutteisesti ja arvostavasti sitä asiaa sit työyhteisössä käsiteltäisiin. Ja useinhan se keskustelukaan ei pelkästään riitä, se on tietysti hyvä alku, mutta olisi tavallaan hirveän tärkeää, että pohditaan, että onko meidän käytännöt, vaikka perehdytyskäytännöt tai työparityöskentely tai muut sellaiset niin kuin elementit siinä työn tekemisessä niin kunnossa, ja onko ne yhdenvertaiset kaikkien näkökulmasta? Voisiko perehdytys olla esimerkiksi usealla eri kielellä, se materiaali otettavissa haltuun jo niin kuin alkuvaiheessa muullakin tavalla kuin suomen kielellä, jos suomen ymmärrys ei vielä ole ikään kuin, tai että se on kehittyvä, ja toisaalta sitten usein kiire estää tätä meillä työelämässä, mutta se työparityöskentelyhän on niin kuin hirvittävän tärkeä ja niin kuin hyvä tapa sitouttaa sitä koko työyhteisöä ikään kuin siihen ajatteluun, että me tehdään tätä työtä yhdessä ja tässä on niin kuin mahdollisuus kehittyä niin kuin porukalla. Niin, ja mä ajattelen, että työparityöskentely siinä niin kuin just, että molemmat voi oppia siinä parhaimmillaan. Se perehdyttäjä ja sitten se, ketä perehdytetään. Että siellä voi tulla jotain uusia ideoita syntyä, niin kuin tässä siinä Ainon esitelmässä tuli esille. Petteri, jatka vaan jo. Joo, tärkeä näkökulma siitä syystä, että ihmiset kyllä suhtautuu, niin kuin valtaosa suhtautuu hyvin myönteisesti siihen, että työpaikalla on erilaisia kulttuureita meidän kyselyn perusteella, ja se on niin kuin jopa kehittynyt parempaan suuntaan, ja nimenomaan siellä on se toisista kulttuureista oppiminen ja ennakkoluulojen hälveneminen niin kuin se koko työyhteisötasolla niin tärkeimpiä syitä, että miksi pidetään tärkeänä sitä, että omassa työyhteisössä on moninaisuutta. Kyllä. Petteri, mä olisin sulta kysynyt, että miten nämä kielikysymykset näkyy teillä? Mä olettaisin, että teillä on opiskelijoita, joilla on muitakin äidinkieliä tai muu äidinkieli kuin suomi tai ruotsi, niin aika paljonkin voi olla. Ja sitten mä olisin kysynyt näistä työpareista, onko se teille tuttu toimintatapa? No, ammatillisessa koulutuksessa, jos mä ajattelen koko kenttää, niin suuri osahan meillä on 2/3 taitaa olla niin yli 20-vuotiaita opiskelijoita, ja vaikka ammatillisissa erityisoppilaitoksissa sitten onkin tällä hetkellä vähän nuorempaa porukkaa. Mun näkökulma on ehkä niin kuin enemmän niin kuin ammattiin kasvaminen siellä työpaikalla, ja siihen liittyen niin kuin kysymys siitäkin, että kun tässä on puhuttu paljon nyt siitä, että tehdään niin tai tehdään näin siellä työyhteisössä, niin kuka tukee sitä työyhteisöä? Me tehdään paljon yhteistyötä näiden PK- ja mikroyritysten kanssa, joissa ei ole semmoisia valmiita HR-osastoja tai tietämystä, mitä ehkä isossa yrityksessä on. Ja silloin niin kuin joudutaan miettimään sitä, että ammatillisessa koulutuksessa erityisoppilaitoksilla on henkilökuntaa, joka voi tulla sinne ohjaamaan. Ja todella kysymys työparista on oikein hyvä, siis työpaikalla joku ihminen, johon kiinnittyy, oli se sitten maahanmuuttajataustainen kieliasioiden kanssa eteenpäin menevä tai muusta syystä niin kuin erilainen siihen työpaikkaan tai työyhteisöön tuleva työntekijä, niin se on hyvä tapa, pyritään siihen, että löydetään luottoihminen, koska se aina auttaa, niin kuin, se tekee siitä ympäristöstä ikään kuin psykologisesti turvallisemman, on joku, jonka koen, että ymmärtää mua siinä, mutta kyllä sitten meillä niin mä mietin sitä
palaan hiukan takaisin tuohon Sadian esittämään rekrytointiin, anonyymiin rekrytointiin, että se on ihan jees ja hyvä tapa ja suositeltava. Sitten käännän asian toisinpäin sillä tavalla, että esimerkiksi meillä ammatillisessa erityisopetuksessa joudutaan kysymään, että millä tavalla meidän opiskelijat voisivat päästä sinne työmarkkinoille, kun he eivät ehkä pysty hakemaan jo valmiina olevia työpaikkoja. Kun katsotaan nykyajan työpaikkailmoituksia, niin siellä on aikamoisia edellytyksiä usein. Meidän työpaikat syntyy useimmiten neuvottelun tuloksena. Kuinka voidaan yhdistää tekemättömiä töitä, tarvittavaa työvoimaan, osaamista ja sitä, mitä meillä on tarjolla. Ja mä luulen, että tämä on niin kuin tulevaisuuden kysymys siinä, että ensinnäkin kuinka hyvin työnantajat yksityisellä puolella, julkisella puolella on valmiit niin kuin pohtimaan sitä, että voiko töitä organisoida jollain tapaa uudelleen. Ja toinen asia on sitten se, että onko meillä niin kuin välittäviä tahoja. Ne voi olla työllisyyspuolen tahoja, ne voi olla hyvinvointialueeltakin tulevia tahoja, tai ne voi olla ammatillisen koulutuksen ihmisiä, jotka ikään kuin toimii siinä välissä silleen, että käydään läpi ja ikään kuin opitaan, että näinkin voi tehdä asioita. Ja sillä tavallaan tämä, sanotaan tuo Alkon prosessi, mihin mä yritin tuossa linkata yhden haastatteluartikkelin, niin siinä käytiin pitkät keskustelut siitä, että mikä voi olla se työnkuva, minkälainen se voi olla, minkälainen rekrytointi siihen pitäisi olla, mistä löytyy tällaisia ihmisiä. Alko halusi toteuttaa myös yritysvastuutaan tässä. Ja sen jälkeen mietittiin sitä, että kuinka puhutellaan näitä ihmisiä, miten he löytää sen luottohenkilön sieltä. Tehtiin se yhteistyökuvio siitä. Ja tämä on varmaan se, mitä joudutaan sitten niin kuin tekemään sen rinnalla, että muokataan tätä rekrytointikäytäntöä, anonyymiä rekrytointia ja muuta semmoista. Hyvä, kiitos. Haluatko Sadia kommentoida tätä lyhyesti? Joo, tosi hyvää keskustelua ollut ja ehkä mä voisin itse asiassa ottaa vielä yhden näkökulman, mitä ei ole vielä niin kuin tähän liittyen pohdittu, että siinä missä niin kuin, se työyhteisön monimuotoisuus, me ollaan niin kuin siitä puhuttu, mutta yksi peruste myös, että miksi tämä on niin todella tärkeä asia on se, että myöshän meidän niin kuin asiakaskunta monimuotoistuu koko ajan ja niin kuin julkisella sektorilla tätä on niin kuin lähestytty esimerkiksi sitä kautta, että kunnat on asettanut strategisia tavoitteita, että halutaan, että oma henkilöstö heijastaa sitä kuntalaisten jakaumaa niin kuin äidinkielen tai niin kuin ikärakenteen näkökulmista, mutta sitten jos ajatellaan niin kuin yrityspuolella, niin mun mielestä on niin kuin muutamia tosi hienoja esimerkkejä siitä, että miten se, että meillä onkin monimuotoinen tiimi pohtimassa sitä meidän ydintoimintaa tai miettimässä meidän palveluita tai tuotteita, niin voikin löytyä aivan uusia ideoita ja niin kuin semmoisia vielä löytämättömiä polkuja ja yksi semmoinen konkreettinen esimerkki oli jo muutamia vuosia sitten Itäkeskus, kauppakeskus, jonka alueella joka 4. asukas puhuu äidinkielenään jotain muuta kieltä kuin suomea tai ruotsia. Myös niin kuin, muslimien osuus asukkaista on huomattava, mutta samaan aikaan mikään kauppakeskus Suomessa ei ollut spesifisti tunnistanut, että tässä meillä on potentiaalinen asiakasryhmä erityisesti niin kuin Ramadanin päättymisen Eid-juhlan yhteydessä. Ja tuolloin niin kuin muslimitaustaiset markkinointialan ammattilaiset oivalsi, että hei, jos me luodaankin tähän Ramadanin päättymisen yhteyteen tapahtumia, alennuskampanjoita, niin tässä meillä on valmis asiakasryhmä, joka haluaa tulla viettämään juhlapyhää oman perheensä ja sukunsa ja ystäviensä kanssa. Ja tuolloin siis Itäkeskus teki niin kuin mainoksia, oliko se nyt 7 eri kielellä ja oli nimenomaan erilaisia tapahtumia, mutta tällaista uutta ideaa ei olisi syntynyt, jos siinä päättävän ja ideoivan pöydän ympärillä ei olisi ollut myös muslimitaustaisia ammattilaisia. Eli sellainen vielä näkökulma tähän, että miksi tämä on niin todella tärkeä asia, koska jos meitä on vaan samoista lähtökohdista niin kuin olevia ihmisiä pohtimassa, niin tämän kaltaisia uusia innovaatioita ei silloin synny. Kiitos. Faisa, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Että itselle, tai jos mä ajattelen meidän oma yrityksiä, että miten tämä työyhteys ja miten se toimii, että mä oon
mä oon ajatellut tätä kysymyksiä, mä oon ajatellut, että se kyllä vaatii hyvä johtajuus, että hyvä johtaja on siinä vastuuksi, että tiedetään, mitä kuka on hänen työntekijä ja minkälaisia työntekijä, mikä on heillä vahvuuksia ja niitä ja miten ne voi tukea niitä oma työntekijä ja sillä lailla. Ja mä oon yrittänyt toimia sillä lailla, että on nämä hoitoala tai hoitosektori on sillä lailla, että se kyllä vaatii suomen kieli niitä sinne työaikana, mutta kuitenkin, että kun nyt mä oon perustellut tätä yritystä ja mä oon ollut niin monta vuotta, kyllä mä huomasin, on nämä ikäihmisiä, joku toivo tai odota ulkomaalaisia maahanmuuttajia, että vähän, että tuo joku eri kulttuuri ja näin niitä omasta työtä. Ja sitten on nämä, joku on vaatinut, että suomen kieli, että joku osaa ja ymmärrä kieli hyvin ja sillä lailla. Mutta hyvä johtajuus on sillä lailla, että työtä sun kaikkia työntekijää ja ymmärrä kaikenlaista niitä vahvuuksia ja heikkouksia, ja yritän tukea ja lähettää työntekijä, missä on helppo integroida nopeasti ja sillä lailla. Että siksi mä ajattelen, että me on toimi niin hyvin niitä kaikenlaista eri monikulttuuria, että koska mä oon ajatellut kaikkia työntekijä niitä oma vahvuuksia ja mitä asiakas toivoo ja yritän anna niitä suoraan niitä palautteja ja kuuntele mitä asiakas haluat ja näin niitä. Se on sitten helpompi integroida sen ulkomaalaisia työntekijöitä, joku ei ole suomen kieli niitä vahvuuksia, että voisi lähettää esimerkiksi paikka, mitä on niin helpompi hyväksyä ja näin niitä. Ja toisenpäin ja näin niitä, että on nämä esimerkiksi työntekijä, joku on niin helppo, että raportti puhelimessa kuin kirjoittamisesta, että on yrittänyt tukea sillä lailla ja näin niitä, että kun sä tiedät, miten sun organisaation toimii, se on sitten helppo niitä jakaa se tehtävinä. Kiitoksia. Kiitos. Tämä niin kiteytyy siihen hyvään johtamiseen pitkälti. Ja tulee vielä se Petteri mainitsema trukkikuski esimerkki, että hän ei osannut kirjoittaa ja lukea, mutta niin kuin silti pystyttiin tekemään jotain toimenpiteitä, miten hänestä tuli osa työyhteisöä ja pärjäsi siinä työtehtävässä. Taina, ole hyvä. Joo, mä tartun tuohon Faisan täkyyn liittyen tähän työnantajan vastuuseen ja esihenkilöiden vastuuseen ikään kuin siinä työnantajien edustajina, niin meillä kuitenkin lainsäädännössä tulee niin kuin hyvinkin selkeät velvoitteet, nimenomaan syrjinnän kielto ja yhdenvertaisuuden ja tasa-arvon edistäminen työelämässä, jotka sitten väistämättä ikään kuin on työnantajan vastuulla siinä tilanteessa, kun työyhteisössä ollaan ja vähintään 30 henkeä työllistäville työpaikoille. Ja jos niin kuin parhaimmillaan ikään kuin optimitapauksessa, niin parhaimmillaan tehtäisiin niin, että se ei olisi vain sen työnantajan toimi, vaan että se olisi yhteistoiminnassa henkilöstön kanssa käsitelty ja laadittu asiakirja, eli keskustellen ikään kuin sitoutettu koko henkilöstö siihen, että miten me toimitaan yhdenvertaisesti ja miten me edistetään yhdenvertaisuutta, ennaltaehkäistään syrjintää ja ajatellaan se niin, että se on ikään kuin myös koko työyhteisön valinta ja vastuu, että näin toimitaan, mutta tuo työnantajan vastuu on semmoinen selkeä kuitenkin sieltä lainsäädännöstä lähtevä asia. Ja sitten tietysti mitä voidaan ajatella, niin työyhteisössähän voidaan niin kuin edistää myös tämmöisillä vapaaehtoisilla toimilla, niin kuin vaikka turvallisemman tilan periaatteilla tai just hyvällä perehdytyssuunnittelulla ja ohjauksella, mitä tässä jo aiemmin todettiin, niin sitä kaikkien hyvää työelämäkokemusta. Kiitos. Tosi hyvää keskustelua. Ja mun mielestä osoitus siitä, että on näin hyvä, on se, että meillä on nyt enemmän osallistujia linjoilla kuin silloin, kun tämä keskustelu alkoi. Eli kukaan ei ainakaan niin kuin lähtenyt pois tästä keskustelun aikana. Tämä menee hyvin. Ja olisin nyt Vilmalta kysynyt, kun tuli tämä runsas yleisö nyt puheeksi, niin olisiko siellä mitään kommenttia, mitä haluaisi nostaa esille, tai kysymystä? Joo, kiitos oikein paljon. Tosi mielenkiintoista keskustelua ja täälläkin on käyty
käyty keskustelua ja kommentoitu ahkerasti. Tosiaan keskustelua käydään täällä Q&A-toiminnon puolella. Ja valitettavasti ihan kaikkia kommentteja ja kysymyksiä ei ehditä ottaa tässä tämän ajan puitteissa, mutta jos panelistit haluaa paneelin jälkeen, niin näitä voi toki täällä käydä vielä kommentoimassa. Täällä on keskusteltu monestakin aiheesta. Teknologia on täällä noussut myös keskusteluun. Täällä on kysytty muun muassa, että ratkaiseeko teknologia työelämän kielihaasteita. Ja siitä on käyty keskustelua. Onko tästä? Joo, tämä on hyvä kysymys. Haluaisiko joku aloittaa tällä teknologialla? Kaikenlaisia sovelluksia on nykyään käytössä työpaikalla, mitkä kääntää kieltä nopeasti. Joo, ole hyvä, Shadia. Joo, mä voin aloittaa reflektoimaan. Kyllä mä tiedän, että monissa yrityksissä niin kuin on käytännön tasolla hyviä kokemuksia nimenomaan siitä, että miten erilaiset käännössovellukset, simultaani käännöstulkkausjutut niin mahdollistaa sen, että työntekijä pysyy paremmin kärryillä ja myös tekoäly on sellainen, jota niin kun siihen liittyy sekä niitä uhkia että mahdollisuuksia, ja tähän liittyen niin esimerkiksi meillä THL:ssä niin kun hyödynnettiin sitä, että vaikka meidän henkilöstötilaisuudet on pääosin suomeksi, niin työntekijä saattoi osallistua niin, että samaan aikaan se niin kuin teknologinen sovellus käänsi sitä niin kuin englanniksi, mutta sitten omalla toiminnalla pyrittiin myös luomaan sitä osallisuuden kokemusta sillä, että henkilöstötilaisuuksien kutsuihin oli kirjoitettu, että ensinnäkin siis kerrottu, että millä kielellä se on yksi kielitietoisuuden niin kuin tämmöinen konkreettinen teko, että ei niin kuin oletuksena pidetä sitä, että no aina se on suomeksi, vaan kerrotaan aidosti, että millä kielellä mikäkin tilaisuus on, mutta että myös suomenkielisten tilaisuuksien yhteydessä niin oli suoraan todettu, että on mahdollisuus ja lupa esittää kysymyksiä englanniksi, eli sillä tavalla niin kuin mahdollistaa sitä, että se teknologinen sovellus on siinä apuna, mutta että myös me halutaan kuulla, jos joku haluaa kysyä tai kommentoida englanniksi. Hyvä, kiitos. Petteri, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Mä laajennan pikkasen siihen, jos puhutaan nyt vaikka neurokirjon ihmisistä työntekijänä. Siis perustana tuossa mitä Shadiakin sanoi, on tämä ymmärrys. Ja ymmärrystä voi olla niin kuin vähän eri kohteisiin. Yksi on se, että miten ymmärrän ne työtehtävät ja töissä olemisen. Ja tässä niin kuin erilaiset kommunikointivälineet ja ohjeistukset on tosi paljon hyödyksi. Meillä käytetään niitä paitsi sitten toi ihan kielellisen ymmärtämisen tukena, niin myös on ihmisiä, joille tuottaa normaali tekstin lukeminen tai kopiokoneen tai jonkun monimutkaisemman masiinan ohjeiden seuraaminen hankaluuksia. Miten voidaan semmoinen vaikkapa selkokielistä tai esittää kuvina tai tukea ikään kuin sitä työtehtävän ymmärrystä. Mutta ihan yhtä lailla tärkeää on niin kuin tukea sitä ymmärrystä omasta tilanteesta ja olemisesta siinä yhteisön jäsenenä, että minkälaiset säännöt on ja minkälaisia käytäntöjä on, olenko ymmärtänyt oikein työajat tai työssä tekemisen tavat tai niin edelleen. Ja kaikissa näissä se kielen kääntäminen on toki tärkeää, mutta sitten pitää aina miettiä sitä, että syntyykö sen avulla oikeasti se ymmärrys siitä mitä tapahtuu ja missä olen. Ja tämä ymmärrys on tärkeää sen takia, että sen avulla luodaan se hallinnan tunne ja turvallisuuden tunne sille työllistetylle erilaiselle. Mä vähän välttelen tätä erilainen sanaa, kun mä en siinä näe niin semmoista, ei ole kahta tyyppiä ihmisiä, tavalliset ja erilaiset, vaan on kaikenlaisia ihmisiä no niin ylipäänsä. Mutta tarvittaessa se, että luodaan se ymmärrys, jotta voidaan luoda semmoinen turvallisuuden tunne, joka mahdollistaa sen, että voi aktiivisesti osallistua siihen yhteisön tapahtumiin. Ja tähän tarvitaan ehkä monenlaisia ja jopa osin päällekkäisiä toimia sitten. Siinä luottoihminen voi toimia niin kuin jonkun kommunikaation apuvälineen kanssa luomassa sitä ymmärrystä ja niin edelleen. Mutta hyvä keskustelu. Kyllä, ja se ymmärrys, niin se nimenomaan luodaan joskus, että se ymmärrys ei ole aina jaettua lähtökohtaisesti.
Ja paljonhan on niin kuin tällaisia niin kuin kirjoittamattomia sääntöjä työelämässä työpaikoilla, mitkä ei kaikilla ole selvillä, niin toi on tosi hyvä pointti. Taina, ole hyvä. Joo, toi oli mun mielestä tosi hyvä vastaus, jonka Petteri antoi tähän kysymykseen, ja ihanaa, että toi selkokielisyys on tullut mainituksi tuolla chatissa, koska se on hirvittävän tärkeä apuväline ja soisi niin kuin tulevan enemmän hyödynnetyksi suomalaisessa työelämässä. Mutta ehkä tähän teknologiaan niin kuin sellainen huomio, että meidän ei mun mielestä pitäisi olettaa sen ikään kuin ratkaisevan ongelmia. Se voi olla ihan hyvä apuväline, mutta mä ajattelen, että lähtökohtaisesti me tarvitaan enemmän sitä yksilöllistä kohtaamista ja vuorovaikutusta sen ymmärtämisen vahvistamiseksi, ja siinä se teknologia voi joskus olla myös hidaste tai haittaa, että meidän niin kuin teknologinen kyvykkyys vaihtelee tosi paljon. Ja tässä ikäkään ei ole, kuten tuossa alussa totesin, ei ole välttämättä niin kuin se määräävä tekijä, vaan että voi olla erilaisia teknologisia kyvykkyyksiä ihmisillä, ja vähintäänkin se vaatii sitten jonkinlaista tukea ja tavallaan sen osaamisen kehittämistä ja avusteisuutta siinä tilanteessa, jossa siitä teknologiasta tulee keskeinen osa työtä, mutta varmaan tällaisissa ihan niin kuin kielen kääntämiseen liittyvissä tilanteissa niin se voi olla tavallaan niin kuin näppärää. Meillä on mahdollista sanella ja kääntää ja sillä tavalla semmoisia arkisia tilanteita pystyy ratkaisemaan, mutta se ei varmaan ole vastaus niin kuin kaikkeen. Olisiko siellä vielä yksi kysymys, mikä edettäisiin tässä käydä läpi? Tässä on muutama minuutti aikaa. Kysymys tai kommentti? Joo, voitaisiin ottaa täältä yksi kysymys vielä. Täällä oli aikaisemmin sitten Petterille kysymys, ja Petteri oli tähän vastannut osin, mutta kysyn vielä, että tuleeko lisättävää täsmätyökykyisten työllistämisestä, oli tämä. Eli täällä on kysytty, että mikä on ollut esimerkiksi alkoholi tässä esimerkkinä, mutta jos nyt ajatellaan mitä tahansa organisaatiota, niin mikä voisi olla se taho organisaatiossa, jonka kanssa tehdä yhteistyötä täsmätyökykyisten työllistämiseksi, että onko se HR, rekrytointi vai yhteiskuntavastuun puoli? Jos puhutaan niin kuin työpaikoista, työyhteisöstä yleisesti, niin meillä on tosi erilaisia työpaikkoja ja eri kokoisia, ja näin isoissa organisaatioissa niin kuin Alko, niin totta kai siellä rekrytointi ja HR on omat erikoistuneet ihmiset. On kauppaketjuja, joissa on vaikkapa erityistä tukea tarvitsevien palkkaukseen erikoistuneita ihmisiä. Sitten on pieniä yrityksiä, joissa taas sitten johtaja on siellä rivissä muiden kanssa. Et se vaihtelee varmasti se, että keneen ollaan yhteydessä. Mä ehkä enemmänkin luottaisin siihen niin kuin, jos nyt siis haluaa olla yhteydessä, oletan, että kysymys koskee niin kuin sitä, että työllistäjänä tai kouluttajana on yhteydessä tai jopa siihen, että on itse yhteydessä, niin oikeastaan toimialoittain kannattaa lähteä liikkeelle, ja siinä koulutuksen puolella meillä on hyvänä puolena se, että meillä on niin paljon jatkumoja noissa yrityksissä, että me tunnetaan ne alat, jolloin me voidaan järkevällä tavalla niin kuin lähteä esittämään sitä, että entäs jos harkittaisikin palkattavaksi tällaista vähän toisenlaista ihmistä tänne. Mutta yksiselitteistä vastausta siihen, että kehen kannattaa olla yhteydessä, niin ei ole, mutta sanoisin, että kannattaa olla yhteydessä. Hyvä, se on hyvä lähtökohta. Shadia, meillä on 2 minuuttia aikaa, ihan lyhyen kommentin voit esittää vielä, jos haluat. Kiitos. Tuohon edelliseen keskusteluun vielä pieni konkreettinen esimerkki siitä, että meillä oli tilanne, missä oltiin julkaisemassa tutkimusraporttia. Tavallisesti oltaisiin kirjoitettu se suomeksi ja sitten käännätetty se englanniksi, mutta että osana tätä tämmöistä kielitietoista ajattelua niin oivallettiinkin, että hei, itse asiassa me voidaan
niin kuin tehdä se raportti englanniksi. Meillä voi olla työntekijä, joka suomen kielen taito ei riittäisi kirjoittamaan sitä suomeksi, mutta hän pystyykin kirjoittamaan sen englanniksi samalla ajalla, samalla resurssimäärällä käännätetäänkin se suomeksi. Eli tämmöisiä niin kuin konkreettisia tilanteita voi olla, missä niin kuin ei edes synny lisäkustannusta tai aikaa, mutta pitää vaan hoksata, että voidaan tehdä eri tavalla. Niin sellaisen olisin vielä jakanut. Kiitos. Toi sana hoksata on hyvä. Se varmaan niin kuin kiteyttää hyvin tämän koko paneelin, että pitää hoksata. Ja nyt meillä on minuutti aikaa ja siirrytään nyt seuraavaan. Mä kiitän teitä kaikkia panelisteja, on ollut tosi mielenkiintoinen keskustelu. Ja olisi ollut mukava jatkaa pidempäänkin tätä, mutta aika loppuu kesken. Mä kiitän myös meidän runsaslukuista yleisöä, joka on ollut aktiivinen siellä chatissa. Valitettavasti kaikkiin kysymyksiin ei ole ehditty vastata, mutta ehkä siellä chatissa voi jatkaa keskustelua, en tiedä. Mutta kiitos minun osaltani tältä erää, ja Mari K. Niemi jatkaa meiltä seuraavaan aiheeseen, joka jatkaa hyvin tätä teemaa. Kiitos paljon.